Minä olen Virpi Ukkonen ja mä olen tänään täällä Helsingissä Kruunohaan lääkärikeskuksessa. Ja minulla on tänään haastateltavana lääkäri, biologi Erkki Antila. Tervetuloa. Kiitos. Kuule Erkki Antila, miten tämä Kruunohaan lääkärikeskuksen toimintaperiaatteet on? No, meillä hoidetaan potilaita kokonaisvaltaisesti. Potilaat varaa yleensä tunnin, joskus pidemmänkin ajan ja sitten jatkossa tietysti sen tarpeen mukaan. Että me erityisesti ollaan painotettu potilaan ravitsemukseen, mutta tietysti kaikkiin niihin muuttujiin, jotka terveyteen vaikuttaa. Ja sen takia se ajankäyttö joskus tuntuu, että se tuntikin on liian lyhyt. Ja potilasmateriaali on tietysti usein semmoisia, jotka ei ole saanut muualta apua tai haluaa täydentävästi katsoa, mitä voisi terveydelleen tai sille vaivalleen tehdä. Okei, no sen takiahan minäkin tänne tulin. Mä ajattelin, että mä tulen kyselemään sulta vähän, että mitä mä voisin tämän mun terveyteni eteen tehdä. Et miten me voitaisiin itse yleensäkin vaikuttaa tähän meidän terveydentilaan ja tähän meidän vastustuskykyyn? Mitä pitäisi ottaa huomioon? No, se on hyvä kysymys, koska Suomessa on aika hyvä terveyskasvatus. Mutta se lähtee joskus vähän niin kuin liian abstrakteista asioista. Ne on monta kertaa hyvinkin yksinkertaisia asioita. Ja sitten toisaalta se, että kaikkea hän ei voi tietää, miten joku toteutuu. Et monet ravitsemussuosituksetkin, joiden mukaan sitten jos haluaa syödä suositusten mukaisesti, niin sehän tarkoittaa, että ne on tehty lautastutkimusten mukaan. Ja ihmiset syö, voi syödä samalla tavallakin, mutta sitten tulokset on erilaisia. Just. Eli me esimerkiksi täällähän me mitataan ravintotekijöitä, joilla me tiedetään, miten se ravitsemus on toteutunut. Se on monia syitä, miksei se toteudu samalla lailla kaikilla. Okei. No, mitäs mä oon seurannut tuolla somessakin keskustelua näistä omaehtoisista laboratoriokokeiden mittauksista. Et mitä mieltä sä oot siitä? No, se on valtava hyvä laajennus silloin, kun puhutaan terveydenhoidosta. Siinä on tietysti sillä tavalla omia riskejä, että osaako sitten tulkita oikein ja osaako valita oikeita tutkimuksia. Monet laboratoriothan tarjoaa tämmöisiä paketteja, terveyspaketteja, joista pääsee kyllä hyvin sisään. On ihan samoja tutkimuksia, samat laboratoriot tekee niitä kuin lääkärimääräykselläkin. Ja sitten potilas saa selosteen vastauksistaan, jossa sitten jollakin tavalla tulkitaan, niin kuin se tulkinta menee, että siinä on ne viitearvot ja sitten mitä se niin kuin kertoo. Mutta sitten se tulkinta periaatteessa kyllä pitäisi aina varmistaa sillä tavalla, että ne riskit sisältyy siihen, että jos sä oot sairas, niin sähän et voi itselle tehdä diagnoosia, etkä sä voi sitten edetä muuta kuin sen, että jos joku ravintoarvo on huono, niin pitääkö sitä sitten syödä tai mitä se muuta tarkoittaa. Tai jos kolesteroli on korkea, pitääkö kolesterolia hoitaa vai olisiko tässä vielä ruokavaliolla jotakin tekemistä. Ja toinen, mitä usein ei ymmärretä, eikä sitä kyllä välttämättä kyllä aina kaikki lääkäritkään ymmärrä, mitä se viitearvo tarkoittaa. Niin, eli mä voisin oikeastaan, se on vaikea selittää, mutta mä ajattelin, että mä voisin piirtää jotakin näistä asioista. Mulla on hirveä lista, semmoinen, mikä kävi ihan itse ottamassa, ja ne on siellä viitearvojen sisällä. Mä ajattelin, että ei mun tarvitse tulla, mutta ajattelin kuitenkin tulla kysymään, että onko tässä nyt joku sanotaan juju. Sanotaan näin, että jos tässä on niin kuin laboratorioarvo, ja tässä on niin kuin se potilasmäärä, eli se populaatio. Niin laboratoriohan mittaa erilaisia tuloksia ja sitten ne asettuu erilaiset arvot ja sitten se määrä tulee täältä. Että sitten se on, yleensä puhutaan semmoista jakaumasta, jossa on symmetrinen, niin sanottu Gaussin käyrä, niin mediaani ja keskiarvo on suurin piirtein sama. Ja viitearvohan muodostetaan sillä tavalla, jos tässä on nyt sitten keskiarvo tai mediaani, että täällä on 2,5% ja sitten täältä 2,5% näin. Eli tähän jää 95%. Tämä on niin sanottu viiteväli. No, jos viiteväli 95%, jos nämä kaikki terveitä, eihän lääkäreillä olisi töitä. Vain 5% olisi sairaita, eikö niin? Yleensä tietysti sit nimenomaan ei ole liian vähän jotakin. Eli tämähän ei vielä tarkoita, kumpikaan, mikään näistä arvoista ei tarkoita sitä, että se olisi, ihminen olisi terve. Mutta me tiedetään sitten erilaisista muista mittareista, että monien kohdalle onkin niin, että tuossa kulkee sellainen raja, mikä pitäisi saavuttaa. Eli sanotaan näin, että se voi olla
joissakin tapauksissa joidenkin vitamiinien suhteen esimerkiksi sanotaan, että se voi olla jopa 30%. Jolloin sanotaan, että 30% niin se ravitsemus ei toimi tämmöisillä arvoilla, eli se pitäisi päästä sen yli. Eli silloin me ollaan täällä kyllä puhuttu, että mikä on niin kuin se tavoitetaso, mille pitäisi päästä. Ja useimmat ne tietysti pääseekin, mutta toisaalta eihän meille tule niin sanotusti terveitä. Mutta sanotaan, että nimenomaan ne, jotka on sairaita, niin niillä saattaa olla hyvinkin matalia arvoja joskus. Mutta se, että koko väestössä, siis jos otetaan tämmöinen gaussinen jakautuma laboratoriomittauksista, niin 30% on aika iso joukko. Ja silloin näähän on ne, jotka ei ymmärrä vielä viitearvosta, että heillä on liian pieni se arvo. Tämä voi olla eri kokoinen, mutta sanotaan, että tämä on aika hyvä. Tähän on vajaa kolmannes. Ja se on jo paljon. Ja otan esimerkin esimerkiksi foolihappo. Niin foolihappohan on suurimmassa osassa valmisteista vain foolihappoa. Mutta noin 30% ihmisistä on geenivirhe siinä, miten foolihappo muuttuu sitten aktiiviseen muotoon, eli metylifoolihapoksi. Metylifoolihappo on ravinnossa hyvin vähän. Eli jos me mitattaisiin metylifoolihappoa, niin me saataisiin ihan erilainen tulos kuin foolihappomittauksessa. Mutta toisin sanoen se 30% niin ei koskaan tietäisi olevansa niin kuin huonossa jamassa, jos ne luottaisi pelkästään viitearvoon. Ja tämä on hyvin monien asioiden kanssa ihan sama. Ja nyt varsinkin semmoinen, että jos joku asia on koko populaatiossa hyvin huonosti, niin meillähän voi olla tilanne, että meillä on tämmöinen käyrä ja koko tämä jakauma pitäisi olla jossakin täällä. Ja tämmöinen tilanne on myös D-vitamiinin suhteen. Että jos me mennään jonnekin Afrikkaan niin, ja mun etelässä aurinko paistaa ympäri vuodet, että ihmiset joutuu oikein suojautumaan auringolta, niin D-vitamiinin pitoisuudet on aivan eri luokkaa. Toki niiden ihokin on sopeutunut siihen suureen auringon määrään, että ne on hyvin tummaihoisia yleensä, mitä etelämmäksi mennään. Mutta suomalaisten D-vitamiinissa on usein, jos lähdetään siitä, että puhutaan vain tästä jakaumakäyrästä, niin nyt on osoitettu, että puutosraja olisi joku 50 nanomolia litrassa. Tutkijoiden mielestä tämä on ihan liian vähän. Ja, eli se tavoite tutkijoiden mielestä on jossakin 80 nanomolin paikkeilla. Ne on tietysti sopimuksia, koska eihän se määrittele kaikkea asiaa, mutta se määrittelee jotain tilastollisesti. Ja hyvin harva pääsee ilman mitään D-vitamiinisia talviaikaan yli 80 nanomolin. Harva. Eli nyt varsinkin korona-aikaan, kun ei pääse eteläänkään matkustaan ilmastohoitoa ottamaan sitä aurinkoa. Ja kalahan ei syödä. Siis kalahan on perinteisesti suomalaisessa ravinnossa se, josta sä saat D-vitamiinia talvella. Mutta sun pitäisi syödä saadaksesi riittävästi kalaa niin todella paljon. Että se suositus 2-3 kalaateria viikossa, niin hädintuskin riittää 50 nanomoliin. Ja silloin puhutaan terveistä ihmisistä, koska se vaste on myöskin erilainen. No entä sitten sairaala-ihmiselle, jos mulla perussairauksia, verenpaine, allergia, astma, tuki- ja liikuntaelinsairaudet ja kaikki muut vatsa- ja suolisto-ongelmat, niin mikä sun mielestä pitäisi olla sellainen tavoitetaso siinä, että pysyisin? Sä puhut silloin D-vitamiinista. Nyt D-vitamiinista nimenomaan. Joo, siis, mehän puhutaan D-vitamiinista, vaikka itse asiassa mitataan kalsidiolia. Niin. Kalsidiolihan on tämä, jos ajatellaan, jos mä piirrän tähän, että D-vitamiini, eli D3-vitamiini on se eläinperäinen, jota pidetään tehokkaimpana muotona, sitten on vielä kasviperäinen, eli tämä ergosteroli, niin tämähän muuttuu. Se ei pelkästään imeydy, vaan sitten se muuttuu maksassa niin kalsidioliksi, josta käytetään lyönnystöksi, että tulee hiileä 25, tulee yksi hydroksyyliryhmä. Tätä mitataan, kalsidiolia. Niin nyt tässähän on kyse siitä, että paljonko sä syöt, että sä saat jonkun hyvän tason, niin siinä on sekä imeytyminen että maksa. Ja nyt sanotaan, että virallinen suositus on aikuisille ennen ikääntymistä ja sit lapsilla ja vanhemmilla vähän suurempi, mutta 10 mikrogrammaa tai joskus käytetään, kun näitä kreikkalaisia kirjaimia nyt aina käytössä, niin mikrogramma, mc-grammaa näin, niin tämä ei todellakaan riitä, ellei sä sit syö kalaa. Koska tässä nyt puhutaan tietysti, suositukset on lähtenyt siitä, että ravinnosta pitäisi saada tämä määrä.
Mutta nythän on hyväksytty se, että tämä on virallinen suositus myöskin D-vitamiinin lisällä. Eli jos sä syöt kalaa, niin että saat 10 mikrogrammaa ja otat lisää, niin se on jo 20 mikrogrammaa, eikö näin? Mm. Eli mulla on hyvin lähellä siitä, mitä tutkijat sitten suosittelee. Toki sitten jos katsotaan annosvastetta, niin täytyy muistaa, että mihin tutkijat tässä haluaa, niin se on, että se olisi vähintään tuo 80 nanomoolia litrassa. Mm. Ja silloin me ei puhuta edelleenkään mistään aktiivisesta tekijästä. Tämähän on pro-hormoni. Tämä on esiaste sille, mikä sitten vaikuttaa. Eli D-hormoni on kalsitrioli. Eli tämän tulee muuttua sitten edelleen kudoksissa, munuaisissa ja muualla periferiassa niin kalsitrioliksi. Ja tämä on nyt se D-hormoni, jota ei yleensä mitata, koska sen tulkinta on hyvin hankala. Mm. Mutta näillä molemmilla toki on merkitystä, ja täällähän me mitataan potilaita yleensä molemmat, koska niillä on ihan oma ennustearvonsa sit sille, mitä siellä terveydessä tapahtuu. Mutta yleensä ne, jotka on kiinnostunut näistä terveyspakettimittauksista, niin mittaa siis kalsidiolin, ja siinä kannattaa nyt muistaa, että missä vaiheessa se kannattaa mitata. Tämäkin on yksi asia, että kesällä nuoret ihmiset ja sellaiset, jotka kesällä on ulkona. Ja mä oon sanonut, että se ulkonaolo silloin auringossa, kun oma varjo on pituutta lyhyempi. Niin. Eli aurinko on semmoisessa kulmassa, että se ei jää se ultraviolettisäteily sinne ilmakehään, vaan tulee sinne iholle saakka. Ja sitten kevyt kesävaatetus. Että Suomen kylmässä kesässä, jos näkyy vain nenänpää, niin se on ihan sama kuin talvella, että se ei riitä. Mm. Vaan että pitää olla niin kuin käsivarret paljana, kevyt kesävaatetus ja näin edelleen. Niin se ihan suomalaisten tutkimusten mukaankin kyllä riittää nostamaan kesällä sen D-vitamiinin. Mutta sitten kun tullaan lokakuulle, niin ne varastot alkaa olla jo käytetty. Tietysti riippuu miten korkealle ne kesällä nousee. Mutta jos lähdetään niin kuin nollatilanteesta nostamaan, niin sanotaan, että jos tässä ruvetaan syömään jotain ravintolisää ja syödään esimerkiksi 2 kuukautta, niin 2 kuukautta se kalsidioli nousee aika lineaarisesti, ja sitten sen jälkeen se kääntyy tämmöiseen loivaan nousuun. Eli jossain 3 kuukauden kohdalla saavutetaan semmoinen taso, että se on sitten se, mikä pitäisi mitata. Sen toki voi mitata 2 kuukauden jälkeen, jos sen haluaa niin kun talvella mitata, että mikä se oikea annos on. Ja silloin oletuksena tietysti, että syödään tasaisesti jotain, niin sitten on tutkittu myöskin, että mitä suurempi annos, niin se jyrkempi on se nousu. Ja sillä sä voit valita sillä annoksella, että kuinka nopeasti sä myöskin pääset siihen tavoitteeseen. Oli se sitten tavoite vaikka tuo 80 nanomoolia litrassa, joka on aika hyvä niin kuin korrelaatio asioille, että terveys on hyvä, kun ylitetään tuo taso. Mutta se, mitä tälle tapahtuu, niin siihen on hyvin monia muitakin tekijöitä. Tämä on vain yksi aspekti siitä. Just. No mitä sä sitten sanot, kun mä mittautin, niin mulla oli joku 120 se. No se on varsin hyvä. Ei niin, mutta yleensä... onko se nyt, kun joku sanoi, että kauheeta, mitä sä noin paljon syöt, että sähän kuolet siihen. Niin, kun mä oon mielestäni aika hyvässä kunnossa, no, niin no sanotaan, että onko se vaarallista? Ei missään tapauksessa. Ja kalsidiolihan, sen biologinen aktiivisuus sinällään on hyvin pieni, koska sehän on prohormoni. Mutta toki normaali arjen terveydessä, niin tämä on enemmän sitten, kun sä oot sairas. Et jos me puhutaan terveen ihmisen D-vitamiiniannoksesta, niin silloin aika pitkälle riittää, että me tiedetään, että kalsidioli on nyt hyvä. Et se ei ole puutostasolla. Just. Joten jos sä antaisit tuollaisen perusneuvon tällaiselle maalikolle, niin mikä se on se? Hyvä annos. Niin. No joo, siis nyt täytyy aina muistaa se, että kun on tehty nämä valtion ravitsemusneuvottelukunnan suositukset, nehän on terveille ihmisille tehtyjä suosituksia. Sairaus muuttaa tarvetta, ihmisen henkilöhistoriassa, perinnässä ja muissa on yksilöllisiä tekijöitä, jotka vaikuttavat siihen, että se ei toteudu aina samalla tavalla kuin se keskimääräinen turvallinen saantitaso ravinnosta. Eli tutkijat on aika pitkälle sitä mieltä, että ne pitäisi olla yli kaksinkertaiset suositukset. Et jos minä lähden nyt siitä, mikä ei on sanotaan edelleenkin tietynlainen valistunut arvaus, että mihin se raja vedetään, niin kuin sanotaan yksilöllisyys, niin
niin aikuisille olen suositellut 50 mikrogrammaa talviaikaan päivässä, jos ottaa päivittäin D-vitamiini. Nyt täytyy tietysti muistaa, että D-vitamiinilla ei ole minkäänlaista niin kuin akuuttia toksisuutta. Siis sen sieto on, että sä voit vaikka pullollisen ottaa, niin ei tapahdu mitään. Eli se tapahtumahan tulee siitä biokemiasta, mitä elimistössä on. Sitten taas, kun ihmiset on eri kokoisia ja eri ikäisiä, eri kehitysvaiheissa, niin lapsista täytyy muistaa, että lapsethan missään tapauksessa ei aikuisten annoksia. Niin keskimäärin voi sanoa, että lapsille voi turvallisesti antaa 25 mikrogrammaa. Ihan sanotaan tuonne koko nuoruusiänkin, ellei ole mitään erityistä tilannetta, että sitä täytyisi jossain syystä kontrolloida, että toimiiko se tai onko sairaus tai jotain muuta. Eli nämä on ne kehykset, joissa toimitaan. Mutta sitten, jos tullaan erityistilanteisiin, niin kuin nyt tämän koronapandemian aikana, joka todellakin on hämmästyttävä, tämmöistä pandemiaa ei minun elinaikana niin ei ole ollut. Eli mun elinaikakin on kohtuullisen pitkä jo, niin mitkään nämä influenssapandemiat ei ole saavuttanut tämmöisiä mittasuhteita tässä moneen kymmeneen vuoteen. Eli silloin voidaan, kun ei kaikki tietysti ei mittaa eikä mitata eikä tiedetä lähtötasoja, niin voidaan sanoa, että jos haluaa niin kuin vaikuttaa vastustuskykyyn, niin voi ottaa, aikuiset voi ottaa 100 mikrogrammaa. Siis tähän on moni päätynyt, semmoista, jotka on näihin asioihin perehtynyt. Eli se tietysti sitten tarkoittaa sitä, että kesäaikaan nuoremmat ihmiset, joilla ihossa valmistuu D-vitamiini, ei semmoisia määriä tarvitse. Mä puhun nimenomaan tästä talviaikaisesta saannin varmistamisesta. Ja eikö se kuitenkin ole vähän yksilöllistäkin tuo, jos on? On, sen takia sitä mitataan. Et samalla annoksella voi ihmisillä olla erilaisia tuloksia. Joo, että mä olen itse mitannut, mullakin on tätä painoa ja muuten ja on perussairauksia, niin 100 mikrogrammalla, niin mulla se pysyy siellä jossain 70. Et mä nyt kyllä sitten olen syönyt 150-200 just talvella. Niin, ja sitten mittautan sen aina tammikuussa pimeämpään aikaan, niin se on siellä 120. Joo. No se on varmasti ihan hyvä. Joo, ja se on hyvä, että sitä on mitannut. Sen tietää silloin, että voi olla levollisesti, että se ei millään tavalla ole, niin kuin, eikä se jatkuvasti tietysti nousekaan. Että jos sulla on vakioannos, niin se saavuttaa sen tietyn tason, ja missä se pysyy siinä. Joten olisiko tämä nyt sellainen D-vitamiini, ainakin yksi sellainen turvallinen itse? Se on tyypillisesti itsehoitoa. Itsehoitoa, että käyt laboratoriokokeissa ja siis, sitä voit seurata turvallisesti. Jos ajatellaan niin kuin terveyden ja sairaanhoidon resursseja, niin olisi tuhlausta ruveta niin kuin kaikille tekemään pelkästään terveydenhoidollisesti tämmöisiä, menisi tukkoon kyllä palveluketjut hyvin äkkiä. Et se on, useinhan meillä toimiikin akuuttihoito erittäin hyvin, mutta nämä niin sanotusti terveydenhoitoon liittyvät asiat, niin ne jää aika paljon niin kuin omalle kontolle. Joo. No mitäs muita sellaisia turvallisia laboratoriomittauksia voisi näin oma-aloitteisesti tehdä? No kyllä, mun mielestä turvallisia mittauksia nyt on hyvin suosittua mitata esimerkiksi rautatasapainoa. Eli hemoglobiini kertoo jo paljon, eli pieni verenkuva ja siihen sitten joku kudosraudan mittarina, niin ferritiini on hyvin suosittu, koska se ei vaadi paastoa. Sen tulkinta on helppoa tietyin edellytyksin. Nimittäin siinäkin täytyy muistaa ferritiinissä, että jos se näyttää olosuhteisiin tai esitietoihin nähden niin kuin liian hyvältä, niin se voi näyttää väärin. Eli ferritiini on tämmöinen niin sanottu akuutin vaiheen proteiini. Eli jos sulla on tulehdusta elimistössä, niin se nouseekin sen tulehduksen takia, eikä raudan takia. Just. Eli se aina se varaus pitää olla näissä ferritiinimittauksissa. Ja sitten jos se on, sanotaan, että sun hemoglobiini on 125, mikä ei ole mikään kovin kummonen, ferritiini on 150, niin siinä on jo tietty kysymysmerkki, että voiko toi olla totta. Just, että silloin kannattaisi tulla jo vähän ammatti-ihmisten lääkärin pakeille niin, että miettiä sitä, että onko se nyt niin kuin oikeassa suhteessa. Tätä niin. Mä niin kuin vähän pelkään siinä, kun mä oon aika tämmönen omatoiminen tässä, että kun mä otan hirveän määrän niin kuin nyt hölmöyksissä, niin otin oikein sellainen pitkän ripsun, niin sitten kun rupesin katsoa, niin mä oikeastaan, kun ne siellä paukkuu ne vähän siellä viitearvojen sisällä ja onko vai eikö, niin kyllä mä oon vähän sellainen tunne tuli, että
ehkä mä seuraavan kerran pitäydyn sellaisessa D-vitamiinissa ja ferritiinissä ja muussa. Ihan, mutta mun mielestä on hyvä, että on tullut näitä, että voi itsekin seurata. On, ja siis on paljon semmoisia, että vaikka sä olis, niin kuin sanotaan, ihan sairauden puolestakin perusteet mitata jotain, niin lääkärit eivät helposti myönny siihen, että jos sinä sanot, että haluaisin tietää, mitä minun B12-vitamiinini on, niin se on kans usein, siihen kohdistuu semmoista painetta, että sitten senkin tulkinta on joskus vaikeaa. Ja siinä ihan sama juttu näissä viitearvoissa, niin viitearvot on viritetty tosiaan sinne 2,5%, mutta niin. B12-vitamiinin puutos on erittäin yleistä. Että nuorimmat potilaat, joilla on B12-vitamiinin puutosta, on ollut mulla alle 2-vuotiaat. Eli ei se ole mitään vanhusten tauti, niin kuin aikaisemmin kuviteltiin, että sulle tulee mahan limakalvo muuttuu, jos sulla on kroonisia tulehduksia, sulla on helikobakteeria tai autoimmuuni, maha tulehdusta gastriittiä, että B12 ei imeydy. Toki niitäkin on, mutta se on monista näissä loppujen lopuksi aika niin kuin vähemmistö, joilla on tämmöisiä syitä. Että siellä on hyvin sekalainen joukko syitä ja ne on mukana niissä viitearvoissa. Lääkäri, biologi Erkki Antila, annapa sellaiset viime hetken ohjeet nyt näin korona-aikana, että miten mä nyt itse voisin lisätä sitä mun vastustuskykyä ja tehdä itse kaikkeni sen eteen, että mä voisin vastustaa näitä viruksia. Niin mitkä olisivat sellaiset sun hyvät ohjeet mulle, kun mä lähden tästä takaisin Kotkaan päin? No joo, itse asiassa mä oon kirjoittanut ne ohjeet ja jakanut potilaille kaikille kysymättäkin, että jokainen tietysti lukee tai ei lue, tekee itse sen päätöksen. Mutta meillä oli tuossa juuri koronapandemian alkumetreillä niin amerikkalainen ortomolekulaarilääkäri Levi täällä Suomessa luennoimassa ja toi niin kuin amerikkalaisten kollegoiden terveiset ja sitä ohjetta on muuntanut sitten potilaille. Kyllä siinä yhtenä lähtökohtana oli tietysti D-vitamiini. Mutta sitten meillä on hyvin monia semmoisia ravintotekijöitä, jotka suomalaisilla esimerkiksi on matalia, ja yksi niistä on seleeni. Ja seleenistäkään ei aina tiedetä, että nyt on ihmisiä, jotka syö esimerkiksi paljon parapähkinöitä, jossa on vähän liikaakin seleeniä, jos niitä paljon syö. Eli sekin on semmoinen, josta on vaikea sanoa, kuinka paljon sitä tarvitsee. Ja useinhan nämä tämmöiset pienet tarpeet on huomioitu kyllä monivitamiinivalmisteissa. Eli monivitamiinivalmisteilla, jos ei mitään mittaustietoja ole, niin ainakin varmistaa sitten tiettyjen hivenaineiden jonkinlaisen saantitason ja myöskin sitten näiden B-ryhmän vitamiinien suhteen foolihapon. Ja sitten nyt on tullut hyvin suosituksi myöskin nämä vahvat B12-valmisteet, joista tapahtuu siitä imeytyminen, vaikka se itse imeytymismekanismi ei toimiskaan niin hyvin. Mutta tietysti vastustuskyvyn kannalta on tärkeää ennen kaikkea ihan elämäntapaohjaus. Liikunta parantaa vastustuskykyä, se, että sulla on hyvä fyysinen kunto. Ja sitten toinen, että syöt hyvin paljon värillistä, eli saat antioksidantteja monipuolisesti ravinnosta. Ja sitä ravinnon saantia tietysti voi auttaa sitten C-vitamiinilla. C-vitamiini on kuitenkin sellainen niukkuustekijä meillä täällä Suomessa, kun tuoreita vihanneksia, vaikka niitä kaupasta saa, niin monet ei niitäkään syö tarpeeksi. Eli C-vitamiinia voi semmoisissa lieväoireisissa tilanteissa tai pandemiatapauksissa niin selvästi nostaa siitä virallisesta 60 gramman suosituksesta vaikka 5-10 kertaiseksi. Niin ei olla vielä missään tapauksessa missään yliannostuksissa. Vesiliukoinen C-vitamiini poistuu elimistöstä ja sen tarve voi sitten sairauden aikana, esimerkiksi jos saa koronainfektion, nousta erittäinkin suureksi. Kyllä. Joten liikuntaa, terveelliset elämäntavat, hyvää ruokaa, oikeassa suhteessa tiettyjä ravintolisia, D-vitamiinia, C-tä, seleeniä. Kyllä. Niin näillä päästään sitten eteenpäin. Aika pitkälle päästään, kyllä. Hienoa. Hei, kiitoksia lääkäri, biologi Erkki Antila tästä haastattelusta. Ihanaa, kun tulit mukaan. Kiitos.